Tämä on häämpää. Pelitsäkkejä vastaan päättynyt Suomen voittoon täällä Liettuassa. Millaiset on omat fiilikset sen matsin jälkeen? No, hyvät fiilikset, saatiin voittopeli auki. Ja tää on nyt 2 peliä pelattu. Mites pelit on sujunut, tuloksia on lukuun ottamatta? No, mun mielestä on koko ajan parannettu. Eilisessä oli jo hyvin, mutta pystyttiin sitten kuitenkin parantamaan tiettyjä asioita tähän peliin. Että ripareissa vielä oli ja sitten peli tietysti vähän aaltoili, mutta mun mielestä oli jo parempaan suuntaan kokonaisuutena. Ja miten omat pelit on sujunut tässä maajoukkojen valmistavan kampanjan aikana? Ei ihan hyvin, että sama juttu siinäkin, että mun mielestä niin yksilöt ja joukkue niin menee samalla lailla koko ajan eteenpäin. Ja tässä päävalmentaja sanoi, että Tsekkien puolelta sanoi, että suomalaiset pelaavat tänään häyhäkentällä. Mikä on häyhä? Häyhä. No häyhä on semmoinen pystymetsästä tullut kaveri, joka heittää vastastaan kumoa. Kiitoksia. Kiitoksia. Anna Möttölä, tsekkipeli, toinen peli täällä Liettuassa, Suomen voitto, millaiset on omat fiilikset matsin jälkeen? No oli vähän kaksijakoinen ottelu, että me laitettiin aika unelma alku siihen ja varmaan vähän tyydyttiin siihen ja sitten tsekki tuli hyvin mukaan ja ne pelasivat aika ikävää korista sillä tavalla, että ne vaihtoi omaa aggressiivisuusleveliä aika paljon sekä kympin jälkeen ja sitten ne pelasivat tuollaista kovaa 1-1 pelaamista ja sitten pani pallon liikkeelle. Mutta aika hyvin sitten kuitenkin saatiin kontrolloitu koko peli siitä eteenpäin, kun on 10 pinnan johossa. Et ei me missään vaiheessa niinku varmasti hätää ollut, mutta niinku se unelma alkoi ehkä vähän antoi odottaa jotain ihan muuta. Ja valmistelutotteut on nyt aika pitkällä tällä hetkellä. Onko joukkojen esityksessä semmoisia, mitä itse haluat ja mitä joukkoja haluaa, kun Slovenian mennään parin viikon päästä? No kyllä, tässä oli taas erinomainen alku. Et meillä ei oikeastaan ollut koko tässä aikana nyt, kun yhdessä ottelussa vähän nihkeämpi alku, niin se on kuitenkin tärkeää, että meille on tuolla pitkässä turnauksessa, että saadaan hyvä alku ja sitä kautta penkiltä on sitten helpompi tulla, kun siellä on taululla hyvät lukemat. Niin totta kai tässä vielä 1,5 viikkoa paljon tehtävissä ja tästä tuli taas erilaisia actioneita, mitä vasta ei olla pelattu harjoituksessa eikä peleissä. Niin nämä on aina hyviä harjoituksia ja sellaisia meidän pitää näin katsoakin, mutta totta kai voitot on tärkeintä ja niitä me saatiin. Tsekkipeli päättynyt tuossa areenalla ja Suomen voitto on. Millaiset on joukkueet ja omat fiilikset ja kommentit ottelun jälkeen? No totta kai, kansainvälinen voitto on aina kova suoritus ja meillä on kuitenkin prosessi kesken ja nousujohdanteisesti heille oltiin lähellä ja nyt tänään saatiin sitten voittoa otettua ja Tsekki on hyvä joukkue. Siitä osoituksena eilen pisti Venäjän nurin. Ensimmäisen jakson Suomen pääsi tosi hyvin iso johto, Tsekki tuli tosi kovaa toisella jaksolla ja pääsi vähän peliin mukaan. Totta kai, niin kuin sanoin, se on hyvä joukkue ja siinä hetkellisesti meillä ehkä vähän passivoiduttiin. Tosin alussa meillä putosi kyllä heittokin, että nämä oli toinen päivä putken, kun meidän heittopeli oli erittäin hyvin kuosissa, mutta kyllä kaverillakin oli siinä hyvyyttä. No, mitä tässä valmennusjohto näkee tuloksen ohella tai sitä sen ohikatsottuna? Onko peli sen näköistä, millaista joukkueen valmennusjohto haluaa, että peli on tällä hetkellä? Tällä hetkellä tuossa sun takana valmennusjohdolla on ainakin erittäin hauskaa näköjään, mutta niin kuin sanoin, pala palalta, että pelattiin jo eilen selvästi paremmin kuin mitä brittejä vastaan kotona ja nyt kansainvälinen voitto tsekeistä täällä, niin kyllähän prosessi on ihan oikeaan suuntaan menossa, mutta